ne sinne. Jaha, kukas tää päähenkilö on? Aha, minä tunnetun miehen. Ja minut vai? Jaha. Kuka tuolla vaanii? Hei, katso. Toi on makee mies. No niin, älkä mua pelätkö. Olen vain pelkkä säksen. Ahaa. Hän laittaa rahaa sinne automaattiin. Ja siinä mitä juodaan siinä aivan oikein. Noin. No niin, saatte mennä. Ja hyvä lady. Tuossa mukaan minun kanssani tanssimaan. Ja päivä lady. Tulee vähän laulamaan sulle vähän rakkausbiisiä. Sopiiko se mulle? No ei, vie minua pois. Jaha, nää liikkuu tänne miesten kanssa. Se Ani. Se tulti tänne laulamaan. Mikrofoniin. Jaha, lady näyttää vähän taikojaan. Ei, älä koske minua, ei, lopeta. Ai! Päivä. Kiitos, että pelastit minut. Oh, makee mies. Hän se näyttää meille rahojansa. Oho, mikä taituri mies? Oho, mikäs mun katkeni niin vissiin mun hammas harjani. Hyi, Siis mennään tänne yläkertaan. Ja täälläkin on joku nainen täällä päässä. Päivää. No niin. Mitäs sinulle kuuluu? Ei mitään. Ei, ei minua saa lyödä. Lopettakaa. Tänne vain saaksä, tänne vain. Oho. Se helähti. Saaksen varo. Ei hätää. Pirselevä. Mitä sen ton teki? No niin, nyt tullaan helppoja alas. Hienolla tavalla. Olen tulossa takaisin maan pinnalle. Näin. Sitten pyörähdellään. Ja ikkuna meni rikki. Aivan oikein. Jaha. Nyt meidän tämmöistä hirastavaa asiaa. Näin.
Ja sudet tulvavat yössään. Ja kissa tulee näkee pienolle. Pimputtaa pienoa hiljaisesti. Mikäs tuolla tapahtui? Hiljaa. Ja ihmiset siellä vissiin viittoille käsillään. Ja nyt siellä huudetaan. Ja nyt siellä nykytään päätään. Näin. Ja nyt lauletaan taas pojat. Ei muuta kuin vauhtia pojat, vaan nyt taas valoa peliin. Valot on päällä, aivan oikein. Taas alkaa lava show. Ei muuta kuin nyt mennään tanssin vyötteisiin. Näin, hyvää. Ja jatketaan vain samaan rataan, pojat, niin hyvä on tulossa. Ja nyt tulee tää tyttö. Hei, mitäs tuolla tapahtuu? Hei, Saksin on tuolla. Minun täytyy pakko pelastaa hänet tuolta. Tyttö, ei mitään hätää. Olen tuolla ihan pian pelastamaan sinut. Viime hetkellä. Nyt menee muu puokkiin. Näin hienosti. Katsokaa pojat, tuolla tapahtuu jotain kummia, hei. Me olemme lapsia, mutta ei mitään. Annusko minä putoan täältä kohta? Näin. Maan pinnalle noin. Sitten tanssitaan vaan samaan tahtiin kuin Saksenkin tekee. Näin hienosti. Näin. Ja nyt se tanssii tuolla aivan oikein. Kiin. Jaha. Nyt siellä tanssitaan. Hienosti. Hyvä. Miehet on ravateissaan. Niin kuin leidit. Hienosti. Au! Jaha! Nyt tulee houkutteluita. Hei! Nyt on jotain pahan, tulossa. Hei! Nyt on pakko lähteä. Valitettavasti. Me antaudumme. Tulitusta! Jaha! Hän otti vissiin granaattia. Sitten ei muuta kuin... Ai, minä putosin tuota briljantiani pöydältä. Hei, no niin, nyt. Hei, kuule. Hei. Ota se ase pois. No niin. Hienoa. Pelastin hänet viime hetkellä. Huh. Pääsi hänet pois tuolta. Noin, se oli siinä. Hyvä, että loppuu.